Ohoi kaikille! Anteeksi, en saanut viime yönä oikein nukutuksi, joten nyt minua hiukan väsyttää. Oikeastaan en saanut yhtään nukutuksi. Niin olin nähkääs koko yön valveilla ja valvomassa sataman laivoja. Juu, täällä isossa satamassa tehdään töitä myös öisin. Joskus hinaajat joutuvat tekemään töitä läpi yön. Sellaista työvuoroa kutsutaan yövuoroksi. Yöllä satama onkin toisenlainen paikka kuin päivällä. Theodor ja Hannu saivat kokea aikoinaan sen ensimmäistä kertaa ollessaan yövuorossa. Hinaajat olivat kokoontuneet jälleen kerran aamulla työnjakoon. Jokainen ryhdisti olemustaan, kun satamapäällikkö alkoi jakaa päivän tehtäviä. Tuona päivänä työtehtäviä oli kuitenkin normaalia vähemmän. Tarkoitatko, että saamme pitää vapaa päivän, kysyi Lasse. Kyllä, se kuulostaa ehkä oudolta, ettei hinaajia tarvita, mutta välillä tapahtuu sellaistakin. Hinaajilla ei ole tällä hetkellä mitään tehtävää tarjolla, mutta tarvitsen pari hinaajaa ensi yön yövuoroon, sanoi satamapäällikkö. Satamapäällikkö katsoi Emiliaa ja Jurmua. Onko vapaaehtoisia? Haluaisin, aloitti Jurmu, mutta minulla on tänään aika öljynvaihtoon. Emilia joutui myös kieltäytymään. Saan illalla uuden hinausköyden. Theodor ei ollut koskaan aiemmin ollut yövuorossa. Ne hommat määrättiin usein isommille hinaajille. Yövuorossa olisi ehkä ollut jännittävää. Ehkä nyt on tilaisuuteni, hän ajatteli, kun liukui esiin rivistä. Minä voin mennä yövuoroon, hän sanoi. Kiitos tarjouksestasi, mutta luulen, että et ole riittävän vahva liikuttaaksesi ovan öljynporauslauttaa satamassa, sanoi satamapäällikkö. Se on siis yön työtehtävä, ajatteli Theodor. Siinä oli järkeä. Jättiläismäistä porauslautta olisi helpompi ohjella, kun satamassa ei ollut paljon liikennettä. Satamapäällikkö oli oikeassa, ettei hän pystyisi siihen yksinään. Hannu liukui esiin ja sanoi, minä voisin olla apuna. Satamapäällikkö katsoi heitä hetken mietteliäänä. Antaakohan satamapäällikkö meidän hoitaa hommat, tuumivat kaksi pientä hinaajaa. Hyvä on, sanoi satamapäällikkö. Hannu ja Theodor ovat seuraavassa yövuorossa. Hannu ja Theodor olivat niin innoissaan, että heidän täytyy viheltää pilleihinsä. Kuulkaas, minulla on pari hyvää neuvoa, sanoi Lasse. Yrittäkää ottaa kunnon nokkauneet iltapäivällä. Joo, otetaan, sanoivat molemmat yhteen ääneen. He yrittivät nukkua, mutta se ei ollut helppoa, koska kuten muulloinkin satama oli hyvin vilkas ja äänekäs. Hannu, huteli Theodor. Oletko hereillä? Joo, olen, vastasi Hannu. Entäs itse? Minä tässä mietiskelin, että millaista se on. Olemmeko aivan yksin yövuorossa? Onko liian pimeää nähdäkseen mitään? Kyseli Hannu. En tiedä, vastasi Theodor, mutta minulla olisi kysyttävää. Kysy pois. Kuinka kukaan saa nukutuksi päivän aikana? Juuri sillä hetkellä sukellusvene Hummeri ajoi heidän editseen. Hei Hummeri, huusi Theodor. No heipä hei Theodor. Kuis puskee, kuis puskee. Hinaajat tiesivät, että Hummeri oli unelias sukellusvene, mutta nyt hän nukahti kesken lauseen. Hummeri on uneliain alus, jonka olen koskaan nähnyt, totesi Hannu. No hyvä, että joku saa edes unta tässä hälinässä, hymyili Theodor ja molemmat hinaajat nauroivat. Tuona iltana, kun valo muuttui auringon kullasta oranssin kautta tumman siniseksi, molemmat hinaajat yhdessä tuumin puuskuttivat ovan öljynporauslautan luokse. He puksuttivat iloisten lauttakaksosten ohi niiden lopettaessa viimeistä lauttavuoroa. He tapasivat Rebekka tutkimusaluksen, joka oli matkalla yöksi kotiin. Theodor ja minä olemme tänään yövuorossa, kuulutti Hannu ylpeänä. Varokaa tähdenlentoja, kiusoitteli Rebekka samalla kun ankkuroitui. Tähdenlentoja? Toivottavasti ne eivät tipahda päähämme, sanoi Hannu. Enpä usko, että hänen tarkoittamansa tähdenlennot ovat vaarallisia, nauroi Theodor. Pimeyden syvetessä he huomasivat, kuinka satamakin muuttui tavallaan. Onpa todella hiljaista, Hannu mutisi. Ja pimeää, lisäsi Theodor. Ovanin pitäisi olla täällä jossakin.
ovan! Huusi Hannu, mutta hänen äänensä kuulosti hädin tuskin kuiskaukselta. Kukaan ei vastannut. Kuinka me pystymme siirtämään poraslautan pimeässä, ihmetteli Theodor ja alkoi huolestua. Ehkä he eivät olleetkaan vielä valmiita yövuoroon. Hannu kutsui hiukan lujempaa. Ovan! Ääni tuntui kaikuvan ympäri satamaa. Molemmat hinaajat alkoivat hermostua. Satamapäällikköhän sanoi, että löytäisivät Ovanin täältä. Yhtäkkiä suuren porauslautan valot napsahtivat päälle. Terve, pojat! Tervehti Ovan iloisesti. Minä olen valmis, eli lähdetään liikkeelle. No nyt ei ole ainakaan huolta siitä, etteikö nähdä, sanoi Theodor pyöryksissä valomerestä. Molemmat hinaajat kiinnittivät vetoköytensä porauslauttaan ja alkoivat hitaasti siirtämään sitä halki sataman. Tiedän, miksi satamapäällikkö halusi, että Ovan siirrettäisiin yötä myöten, Theodor päätteli ääneen. Tietenkin tiedät, koska minä tarvitsen niin paljon tilaa, lisäsi Ovan. Estäisit lautta liikenteen, sanoi Hannu. Ja kaiken muunkin liikenteen, lisäsi Theodor. Mutta yöllä ei ole liikennettä ollenkaan. Vaikka satama onkin tyhjä, niin kyllä täällä tapahtuu kaikenlaista, sanoi Ovan. Pidätkö yötyöskentelystä, kysyi Hannu. Minä rakastan sitä, kuulutti Ovan. Silloin on niin rauhallista ja hiljaista. Voi kuulla, kun aallot laiskivat rantaan, huusi Ovan. Kuulen ainoastaan Ovanin mylvintää, kuiskasi Theodor Hannulle molempien hymyillessä. Matkan lopulla molemmat hinaajat olivat väsymyksestä puhki. Ovan oli raskainta, mitä he olivat koskaan vetäneet. Ovan oli kiitollinen. Kiitti, pojat, hän huusi. Käykää nyt katselemassa vähän ympärillenne. Lyön vetoa, että ihmettelette paikkojen erilaisuutta näin yöllä. Selvä, Ovan, sanoi Theodor. Me menemme. Ja molemmat lähtivät kiertelemään teillensä. Katselemaan paikkoja? Eihän yöllä näe mitään, ihmetteli Hannu. No vaikkapa tähtiä, vastasi Theodor katsellen taivaalla. En ole koskaan nähnyt noin paljon tähtiä, sanoi Hannu. Tähtiä on varmaan 2 kertaa enemmän kuin merissä on kaloja, mieti Theodor. Mikä tuo oli? Kysyi Hannu. Se, sanoi Theodor, oli tähden lento. Ja molemmat jatkoivat onnellisina taivaalle tähyilemistä. He eivät huomanneet, että vesi alkoi virrata ja pyörehtiä ympärillään. Hei, miksi vesi liikkuu noin kummasti, huudahti Hannu. Nyt ei ole myrskyä ja taivaskin on kirkas, pohdiskeli Theodor. Vesi pyörteili vielä kerran ja hinaajat olivat kummissaan. He eivät tunteneet oloaan mukavaksi. Theodor, mistä nuo isot aallot tulivat, kysyi Hannu. Täällä ei ole muita aluksia paitsi me, sanoi Theodor. Sitten he näkivät sen. Se oli kuin varjo, joka liikkui äänettömästi pimeässä. Ja sitten se oli mennyt. Näitkö sen, Theodor? Kuiskasi Hannu. Näin jotakin, vastasi Theodor. Mutta en tiedä mitä. Nähtyään oudon varjon, hinaajista yö tuntui entistäkin kylmemmältä ja tähtien valokin etäisemmältä. Aavemaiselta. Theodor ja Hannu kääntyivät ja kiiruhtivat Ovanin luokse. Hinaajat halusivat kertoa mystisestä varjosta, joka liikkui vapaana satamassa. Se teki yhtä suuria aaltoja kuin myrskyllä on, sanoi Hannu. Sitten se äkkiä katosi, lisäsi Theodor. Ovan kuunteli heidän tarinansa ja hymyili ja purskahti lopulta nauruun. Niin, yöllä kaikki välillä näyttää toisenlaiselta, mutta luulenpa, ettei ole mitään syytä huoleen. Theodorin ja Hannun mielestä Ovan puhui hassuja, mutta he tunsivat olonsa paremmaksi ison porauslautan valokylvyssä. Ehkä he olivat vain kuvitelleet kaiken. Pojat, kohta aamu jo sarastaa. Voitte varmaan jo suunnistaa kotilaiturinne. Kiitos paljon. Hoiditte hommanne hienosti, sanoi Ovan. Theodor ja Hannu hyvästelivät ja suuntasivat kulkussa kohti kotia. Ovanin kiitokset lämmittivät hinaajia, kun he kyntivät läpi kylmän meri-ilman. He olivat puutuneita ja väsyneitä, mutta ylpeitä hyvin tehdystä suuresta urakasta. Luulen,
luuletko, että nukahdimme ja näemme unta varjosta? Kysyi hän. Ehkä, mutta en ole ennen kuullut, että kaksi hinaajaa näkee samaa unta samaan aikaan, totesi Theodor. He olivat niin väsyneitä, että kesti hetken ennen kuin he huomasivat veden pyörtelevän jälleen heidän ympärillään. Theodor, se tapahtuu taas, huusi Hannu. Nopeasti tänne päin, sanoi Theodor, ja hinaajat kääntyivät ja kiisivät pois. He ryntäsivät niin lujaa, että melkein ajautuivat rannalle varastorakennuksien sekaan. Kun he kääntyivät, he näkivät sen varjon. Olemme ansassa, huusi Hannu. Hannu, katso, sanoi Theodor. En voi, sanoi Hannu ja varautui pahimpaan, mutta mitään ei tapahtunut. Sitten Hannu kuuli Theodorin sanovan. Sinä näytät aivan erilaiselta. Hannu ihmetteli, että kenelle Theodor oikein jutteli ja siksi avasi silmänsä. Siinä se oli, sukellusvene Hummeri. Theodor ja Hannu tuijottivat sukellusvenettä, joka lipui heidän eteensä. Se näytti todellakin erilaiselta. Se oli hereillä. Terve Hannu ja Theodor. Kuulin, että olette yövuorossa. Eikö olekin kaunis yö, pälätti sukellusvene. Hinaajat olivat onnellisia huomatessaan, että varjo olikin ystävä. Ja he ratkesivat nauramaan helpotuksesta ja huudattamaan moottoreitaan, kunnes rannalta kuului. Hiljaa siellä, täällä yritetään nukkua. Mutta et ole niin... Theodor kakisteli oikeaa sanaa. Honinen, sanoi Hannu. Hummeri nauroi. Tiedän, mutta muistakaa, että työskentelen suurimman osan aikaa pimeässä. No mitäs te olette puuhailleet? Theodor ja Hannu ylpeänä kertoivat sukellusveneelle heidän ensimmäisestä yövuorostaan. Mutta nyt kaipaamme unta, sanoi Theodor. Ette voi nukkua vielä, sanoi sukellusvene. Menetätte yön parhaan hetken. Mikä se on, kysyi Hannu. Näytän teille, seuratkaa minua. Ja niin he yhdessä uivat katsomaan auringon nousua ison sataman ylle. Vau! Wow! Ihasteli Hannu, kun hän katseli värien kirjon tulvintaa horisontissa. Se on vielä kauniimpaa kuin auringonlasku. Ihanaa! Hummeri oli oikeassa. Yövuorossa parhainta oli auringon nousu. Seuraavana aamuna muut hinaajat yrittivät udella Hannulta ja Theodorilta kuulumisia heidän yövuorostaan ja yöllisestä seikkailustaan. Mutta he eivät saaneet kuulla sanakaan, koska molemmat nukkuivat koko aamu. Urmu ei käsittänyt, kuinka joku pystyi nukkumaan päivän. Theodor ja Hannu tiesivät salaisuuden. Jos haluat nukkua päivällä, niin hinaat vain öljynporauslauttaa yöllä tai valvot laivoja isossa satamassa. No niin, kiitos vierailustanne täällä meidän satamassa. Hyvää yötä. Tarkoitan siis heipä hei.